Syntyvyys Suomessa ja muuallakin maailmassa jatkaa ennätyksellistä laskuaan, joten tuskin tämmöisillä videoilla voi enää hirveästi damagea tehdä, kun kohti katastrofia tässä ollaan menossa joka tapauksessa. Nyt on taas kuluttu netin keskustelukanavia läpi ja kerätty sieltä 10 omituista juttua, joita lapset ovat pulpauttaneet omaksi ilokseen ja aikuisten harmiksi. Osa uskoo, että varhaisessa iässä ihminen on virittäytynyt herkemmille taajuuksille ja pystyy aistimaan ja näkemään asioita, jotka ylittävät fyysisen maailmamme rajat, ja että tämä kyky alkaa yleensä haihtumaan viimeistään 7 vuoden iässä. Osa näistä jutuista on vain muutaman lauseen mittaisia, mutta ne onnistuvat silti toimittamaan kylmiä väreitä lukijalleen. Olimme juuri muuttaneet vanhaan maalaistaloon, kun eräänä iltana silloinen 3-vuotias poikani osoitti yhtä lasiovea ja kysyi, miksi toinen äiti oli siellä. En nähnyt lasiovesta yhtään mitään ja kysyin sitten, että miltäs tuo toinen äiti sitten oikein näytti. 3-vuotias selitti, että toinen äiti oli likainen ja mutainen ja että hänellä oli siniset huulet ja vaaleat hiukset. Se nostatti vähän kylmiä väreitä. Olimmehan kuitenkin 2 kotona. Sanoin hänelle, aha, okei, sepäs mielenkiintoista. Ja hän vastasi, joo, se asuu mullan alla. Se sanoi, että silläkin oli joskus ollut hyvä poika, niin kuin minä. Tässä kohtaa vatsa alkoi heittää jo voltteja, ja vein hänet huoneeseeni ja lukitsin oven. Se oli 100 hehtaarien suuruinen tila. Poikani mainitsi toisen äidin tulevan vierailulle useita kertoja, kun asuimme siellä. Tyttäreni sanoi minulle, äiti, voidaanko nukkua telkkari päällä? En halua, että ne isot tyypit tuijottaa meitä taas, kun me nukutaan. Edellisenä yönä olin nähnyt kauheaa painajaista, jossa avaruusolennot seurasivat meidän nukkumista. Koko uni tuntui melkein kuin joltain ruumiista irtautumiskokemukselta, koska näin itseni ja tyttäreni sängyssä nukkumassa, ja makuuhuoneeni juuri sellaisena, kuin olin sen sinä yönä jättänyt. Aluksi en ajatellut siitä mitään, aina siihen asti, kunnes hän sanoi tuon. Nyt mietin, että ehkä se ei ollutkaan vain pelkkää painajaista. Tyttäreni oli tuolloin vasta 2-vuotias. Olimme perheen voimin sukuloimassa, ja silloinen 4-vuotias tyttäreni ei halunnut lähteä sieltä pois. Hän toisti jatkuvasti, mutta tämä on viimeinen kerta, kun me ollaan kaikki yhdessä. Hän toisti sitä vielä silloinkin, kun kannoimme hänet kirjaimellisesti kainalossa ulos, samalla kun huolehdimme muiden lastemme kotiin lähdöstä. Olimme silloin rakkaan tätimme luona kylässä, ja hän menehtyi odottamattomasti 2 viikkoa myöhemmin. Se todellakin oli viimeinen kerta, kun olimme kaikki yhdessä. Mitä antaisinkaan siitä, että olisin kuunnellut tytärtäni siinä hetkessä ja jäänyt pidemmäksi aikaa tätini luokse. Kun olin noin 20 tai 21-vuotias, kävin usein ystäväni Stefanin luona. Hänen pikkusiskonsa Katie, noin 6-vuotias, leikki usein toisessa huoneessa. Menin sinne yhtenä päivänä taas hengailemaan, ja Katie leikki yhdellä monista Barbie-nukeistaan. Stefani ja minä aloimme pelata Dr. Mario-peliä, joka oli ihan vakiojuttu hänen kotonaan. Stefanin äiti oli superhyvä siinä. Muutaman minuutin kuluttua Katie tuli luoksemme ja kysyi, aiommeko pelata vielä kauan, koska hän halusi, että tulisin leikkimään hänen kanssaan. Steph sanoi hänelle, että pelaamme tässä vielä jonkin aikaa. Katie katsoi minua ja sanoi, kerro kun oot valmis, koska hän vain tuijottaa sua niin pitkään kunnes tulet leikkimään meidän kanssa. Steph ja minä olimme molemmat, että mitä? Siis kuka tuijottaa? Katie käveli pois ja sanoi, pidä nyt vauhtia ja tuu sit leikkimään mun kanssa. Tähän päivään asti Katie väittää, ettei hänellä ole aavistustakaan, mistä oikein puhumme. Mutta minä ja Stefani tiedämme, mitä kuulimme. Koko juttu puistattaa edelleen. Kerroin äidilleni noin 3-vuotiaana, että en pidä kellarissa asuvasta naisesta ja että hän yrittää pakottaa minua laittamaan käteni seinän sisälle. Äiti kysyi, että mistä ihmeen naisesta on kyse, ja minä olin vastannut, että nainen kuvassa.
vein hänet kellariin. Kaapissa oli piilotettuna kasa vanhoja valokuvia ja outo maalattu muotokuva, joka oli todella vanhanaikainen. Kyseinen nainen oli talon edellinen omistaja. Talo oli nykyisin hänen veljensä, vuokraisäntämme, omistuksessa. Hän oli kuollut kellariin kesken pyykinpesun, koska oli jo iäkäs, mutta yritti silti huolehtia omista asioistaan, huonosta terveydentilastaan välittämättä. Muotokuva oli ilmeisesti jonkinlainen perhetraditio, sillä veljelläkin oli sellainen, samoin kuin hänen vanhemmillaan. Taloon oli jätetty paljon heidän tavaroitaan, kun vuokrasimme sitä. Kun löysimme muotokuvan, vein äidin yhden tietyn seinän luokse ja kerroin, että reikä oli siellä. Äiti siirsi muutaman laatikon pois tieltä, ja totta tosiaan, lattian rajasta löytyi peitetty, noin lapsen nyrkin kokoinen reikä. Muistan vieläkin sen hetken, kun näytin sen äidille, vaikkakin hämärästi. Muistan myös nähneeni naisen vaeltavan reiän toisella puolella. Nykyään se tuntuu melkein kuin joltain kaukaiselta unelta. Erittäin pieni nainen, jonka kasvot olivat ryppyjen peitossa vaikeasti selitettävällä tavalla, koska nyt jälkikäteen ajatellen ne eivät näyttäneet luonnollisilta ollenkaan, mutta lapselle ne olivat vain oudot kasvot, ei sen kummempaa. Naisella oli yllään valkoinen yöpaita, jossa oli pieniä kukkia. Joka tapauksessa äitini oli aina pelännyt kellaria, mutta minä sain kuitenkin leikkiä siellä. Enpä saanut enää näiden puheiden jälkeen. Nyt aikuiseksi kasvettuani muistan tuolta ajalta vain sen vanhan naisen ja reijän kellarin seinässä, mutta en mitään muuta, eikä äiti puhunut siitä enää sen jälkeen. Asuimme siellä sen vuoden loppuun ja muutimme pois heti, kun siihen tuli mahdollisuus. Isä ei uskonut tuollaisiin juttuihin. Vasta silloin, kun olin jo 16-vuotias ja satuimme puhumaan vanhasta kodistamme, jonka aikana mainitsin muistavani sieltä sen vanhan naisen, kertoi äiti lopulta koko tarinan. Se oli minusta hullua, koska omissa muistoissani talon omistava vanha nainen tuli vain toisinaan vierailemaan talossa yöpuvussaan, ja että hän oli vain jollain tapaa veemäinen sen seinän reijän suhteen. Hän todella halusi, että kurkottaisin sinne. Olimme serkkujeni luona kylässä, ja veljen poika nukkui yläkerrassa. Aloimme sitten kuulemaan sieltä toistuvia ääniä, ja luulimme hänen heränneen. Menimme yläkertaan, ja huomasimme, että keinutuoli liikkui hieman itsestään. Lapsi oli ilmeisesti noussut ylös ja käynyt keinuttamassa sitä. Seuraavana päivänä katselimme yhdessä vanhoja perhevalokuvia. Pikkumies huomasi kuvan isoisästään, joka kuoli ennen kuin edes minä olin syntynyt, ja kysyi, että kuka tuo mies on. Hänen äitinsä selitti, että se oli hänen isoisä. Lapsi vastasi saman tien. Hän oli viime yönä keinutuolissa. En osaa edes kuvailla, että minkälaista kauhua nuo sanat saivat aikaan sillä nimenomaisella hetkellä. Tässä seuraavassa jutussa oli niin tuttu teema, että oli pakko käydä tarkistamassa arkistoista, ettei tästä oltu jo tehty videota. Odotin tuolloin toista lastani, esikoispojan ollessa 3-vuotias. Päivää ennen ensimmäistä ultraäänitutkimusta poika yhtäkkiä katsoi taivaalle, heilutti kättään ja virkkoi. Hei hei vauva. Se oli jotenkin todella aavemaista, ja hänellä oli muutenkin tapana sanoa joskus outoja juttuja. Seuraavana päivänä käväisin siis ultrassa, ja kätilö löysi heti vauvan sydämenlyönnit. Huokaisin naurahtaen ja kerroin, että mitä oma pikku psyykikkopoikani oli eilen sanonut. Kätilö jatkoi työtään. Sitten yllättäen rypisti otsaansa ja kysyi, että onko suvussani kaksosia. Pala nousi kurkkuun ja vastasin, että kyllä on. Kätilö sanoi, että hänen täytyy kutsua lääkäri paikalle, ja lopulta he sitten kertoivat minulle, että olin juuri menettänyt syntymättömän tyttäreni kaksosen. Se oli erittäin outo kokemus. Muutama viikko äitini poismenon jälkeen tyttäreni, joka ei ollut koskaan aiemmin pelännyt huoneensa vaatekaappia, tuijotti sitä eräänä päivänä sängyllään, kuin olisi nähnyt siellä jotain. Huomasimme mieheni kanssa, että hän vaikutti pelokkaalta, mutta samaan aikaan myös hämmentyneeltä. Se tapahtui myöhään illalla, kun näin, että hänen ovensa oli auki, mikä oli siihen aikaan epätavallista, joten menimme molemmat hänen huoneeseensa kysymään, oliko kaikki kunnossa. Hän vain vastasi, joo. Kuka mun vaatekaapissa oikein on?
Siellä ei ollut kirjaimellisesti mitään. Mieheni sitten sanoi, no me emme kyllä näe siellä mitään. Kuvaile mitä näet. Sen jälkeen tyttäreni kuvaili, miltä oma äitini näytti ja miten muistan hänet, kun olin nuorempi. Se pelästytti minut kuoliaaksi. Poistuin hänen huoneestaan, ja koska äidin poismeno oli tuoreena mielessä, koko juttu järkytti minua ja sai pään pyörälle. Nyt tyttäreni puolestaan huolestui ja sanoi, ei hätää äiti. Isoäiti sanoo, että hän voi nyt paremmin, mutta hän on lähdössä. Se ei auttanut. Totta puhuen, joka kerta kun menen hänen huoneeseensa, sytytän valon tai otan taskulampun mukaan. En välitä, vaikka näytän hullulta, en sitten pätkän vertaa. Mutta sekään ei sanonut minua tuntemaan oloani paremmaksi tuossa huoneessa. Ja ihan vain tiedoksi, äitini ei ollut se positiivisin henkilö omassa elämässäni, niin että hänen mahdollinen läsnäolonsa ei olisi kyllä saanutkaan oloani mukavaksi. Sanonpahan vain. Tämä tapahtui vuosia sitten, mutta se kummittelee edelleen mielessä. Olin seurustellut poikaystäväni, nykyisen aviomieheni kanssa muutaman kuukauden, kun hän eräänä päivänä soitti lounastauon aikaan ja sanoi aikovansa ostaa minulle sormuksen. Olin yllättynyt ja vähän järkyttynytkin. Palasin lounastauolta ja juttu pyöri tietysti edelleen mielessä, mutta en kertonut siitä vielä päiväkodin työtovereille tai kenellekään. Kun järjestelin lapsia leikkikentällä ruotuun ja takaisin sisätiloihin, yksi pienistä tytöistä, 3-vuotias, sanotaan häntä Emiliksi, tuijotti minua. Sitten hän alkoi hokemaan yhtä sanaa. Sormus, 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 ja teki siitä oikein laulun. Kysyin, että mistä hän oikein höpöttää, ja siihen Emili vastasi, no siitä sormuksesta, siitä jonka sun poikaystävä aikoo ostaa sulle. Täysin häkeltyneenä kysyin, että kuka hänelle oli sen kertonut, johon hän vastasi, ei kukaan, mä vaan kuulin sen sun mielikuvituksesta. Uskon itse, että vauvat ja pikkulapset ovat vielä erittäin lähellä rajan toista puolta, mitä siellä sitten ikinä onkaan. Itselläni ei ole lapsia, mutta luotan äitiini tämän tarinan suhteen. 2 epätavallista asiaa tapahtui siskolleni, kun hän oli noin 2,5-vuotias. Hän alkoi puhumaan varhain ja kehittyi siinä nopeasti. Eräänä päivänä hän oli kertonut äidille, että kaipaa tätä edeltävää paikkaa. Äiti ei ymmärtänyt ja kysyi, mitä hän tarkoitti. Olin valon kanssa ennen tätä paikkaa, sisko selitti avuliaasti. Äiti ei vieläkään oikein käsittänyt ja kysyi, tarkoittiko ennen, kenties eilistä tai viime viikkoa. Sisko pudisti päätään ja vastasi, ennen kaikkea. Valo. Siellä on todella mukavaa. Äiti oli pyörällä päästään, mutta lapset sanovat outoja asioita. Tämä oli varmaankin yksi sellaisista. Mutta sitten tuli joulu. Siskoni on nykyisin 40. 80-luvun alussa, silloin kun olimme vauvoja, internettiä ei vielä ollut olemassa. Sisko ei käynyt päiväkodissa, koska äiti oli kotona meidän ensimmäiset vuodet. Kerron tämän siksi, jotta ymmärrätte, miksi hän ei voinut altistua sille, mitä oli tulossa. Jouluaattona, kun sisko oli 2 vuotta ja 10 kuukautta vanha, hän sanoi äidille, haluan joululahjaksi kamelin. Äiti oli taas ihmeissään. Hän ei ollut koskaan kertonut tyttärelleen kameleista yhtään mitään. Hänellä ei ollut aavistustakaan, mistä sisko oli oppinut sanan tai edes ymmärtänyt, mikä kameli ylipäänsä on. No, äiti vei joka tapauksessa surkeat ompelutaitonsa pesutupaan, jossa vanha ompelukone odotti. Hän leikkasi hieman kamelia muistuttavan palan 2 ruskeasta kankaasta, ompeli ne yhteen ja täytti puuvilla palloilla. Hän antoi tälle surkealle, lähes 2-ulotteiselle otukselle 2 nappisilmää ja ompeli epätasaisen mustan viivan suuksi. Jouluaamu koittaa ja siskoni avaa paketista tämän hölmön näköisen kotikutoisen kamelin. Mutta hän huudahtaa heti. Jes, se on Omar, mun kameli. Jos vanhempani eivät vielä tuolloin olleet tutustuttaneet siskoa kameleihin, eivät he toden totta olleet tutustuttaneet häntä vielä lähi-itämaisiin nimiinkään. Silti siskoni oli oitis päättänyt, että kamelin nimi on Omar. Ja nyt viimeinen outo seikka. Me emme ole siskoni kanssa biologista sukua. Olemme molemmat adoptoituja. Itse olen meksikolaista syntyperää, mutta sisareni, no hän on Syyriasta.